teatteritorstaissa täällä Vaasan kaupungin teatterilla ja vieraana mulla on tässä ohjaaja Markku Pölönen ja näyttelijä Mika Nuolila. Tervehdys molemmille. Terve. Terve. Ja he ovat täällä paikan päällä sen vuoksi, että ovat tuoneet Vaasaan vierailuesityksen 8 kärjessä Elämän levyt. Markku Pölönen, tämä on sun ohjaus ja luin tosta, että yhden miehen komediasta on kysymys. Kerrotko vähän tarkemmin, että minkälaista aiheita ympärillä pyöritään? No silleen nolojen. Aika usein nolojen. Minä olen ruvennut nolottamaan ne tekstit ylipäätänsä. Toivottavasti ihmiset ei luule, että on minun ajatuksia, mutta kertoo keski-ikäisen miehen tuommoisesta Odysseiasta omassa autotallissaan. Kelaa elämäänsä, kuuntelee musiikkia. Musiikkihan on sellaista laatua yleensä, että se kantaa muistoja hyvin vahvasti, että aika monet muistaa, että missä tilanteessa tietty musiikki soi. Ja monesko tyttöystävä oli, kun tykkäsi tästä musiikista. Näin. Vai mitä aika on näin? Kyllä se näin se on. Ja sitten suru ja ilo ja koomisia tilanteita. Kaikki se on säilyttynä sinne aivoihin semmoisen otsikkobiisin alla. Että hän käy niinku elämänsä läpi taaksepäin näiden kappaleiden. Kyllä, eräällä tavalla. Ja sitten sehän on sellainen kollaasi, että kaikki tarinat eivät kerro hänestä, mutta hän on niinku tavallaan niinku suodattaa. Siinä on pari ei Mika tässä, siinä on pari muistelua vanhasta kaverista, minkälainen se oli, mitä se ajatteli ja puhui ja teki. Ja sitten sukulaismiehestä kanssa. Ei kaikki välttämättä ole silleen suoraan oma. No mulle ainakin ensimmäisenä tuli heti mieleen kysyä, että onko tämä omakohtainen? Onko nämä sun tarinoita, sun muistoja? No suurimmassa osassa ei ole kysymys minusta siinä henkilössä, että joka puhuisi niitä. Mutta samanlaisia asioita minullakin on kulkenut tietyt levyt mukana. Kaikki muut asiat ovat elämässä menneet pirstaleiksi ja vaihtuneet pois. Tyttöystävät, naiset on vaihtunut ja vuosikymmenet on vaihtuneet, mutta Gradietin kaiuttimet ja vinyylilevyn pakka, niin se on kulkenut mukana. Ja sitten joitakin levyjä, niin kuin se puhuikin siinä, se oli varmaan ensimmäinen tyttöystävä, joka esitteli mulle klassisen musiikin ja Heinz Holligerin oboe soittajana, barokkimusiikkia, Marcellon obokonsertto, Adagio-osa. Tilasin sitä Hollannista 5 levyä, että jos sattuvat menemään rikki tai häviävät. Ajattelin, että rakkaus kestää paremmin kuin paljon levyjä. No, sä olet myös toiminut käsikirjoittajana tässä. Kun lähdet kirjoittamaan, niin onko tämä nimenomaan Mikalle kirjoitettu tämä teksti? No Mikahan on tilannut minulta luojan kiitos 2 näytelmää, josta minusta ainakin molemmista on tullut ihan kelpo näytelmiä. Inspiroiva näyttelijä. Tietää, että kenelle kirjoittaa, niin pystyy ja tietää sen huumorintajun. Tää 8 kärjessä ja Rikkaan rakkaus. Mika viime kesänä näytteli siinä Rikkaan rakkaudessa, mutta hän tilasi sen tuonne Mikkeliin. Oli siellä teatterijohtaja. Ja tää koko prosessi itse asiassa alkoi Emmauksen tie elokuvan kuvauksissa, jossa havaittiin, että meillä on niin kytkeä omituisella tavalla, mutta samalla tavalla. Joka on hyvin harvinaista, että huumori osaa olla niin omituista ja silti 2 tyypillä samanlaista. Niin. Ei se nyt välttämättä niin omituista ole sitten loppuun. Kyllä sulla on niin omituista, jos mun huumorintaju. No jos sä olit Mika tilaajana, niin annat sä jonkinlaisia lähtökohtia vai halusit vaan, ettei ole joku hauska teksti vai oliko tää idea niin kuin sun? Ei, me ruvettiin oikeastaan yhdessä miettimään, minkälainen se voisi olla ja siinä heti molemmilla varmaan lähtisimme nyt hyvä visio kulkemaan. Ja Markulla lähinnä tietysti, kun mä pyysin, että jos hän kirjoittaisi. Mutta oli mulla semmoinen, että se olisi aika monipuolinen. Siinä olisi koskettaviakin tarttumapintoja huumorin sijassa ja elämänmakuinen. Ja sitten se on niin helppo kirjoittaa tosiasioita, tavallaan tosiasioita omasta elämästä ja väliin muutamia huomioita. Ja sitten toi musiikki-idea tuli siitä, Markku sanoi oikeastaan heti, että jos mies soittaisi levyä ja muistelisi elämää, niin mä että joo, hyvä.
ja siitä lähdetään. Ja sitten se meni mököttämään Kolille luolaan ja kirjoitti siellä kesän aikana näytön. Pilven alla. No näyttelijänä toimit Mika Nuojo yksin ainoastaan ihan itsessäsi pelkästään sinä, mutta hahmoja lavalle pamahtaa useampia kuitenkin. On, siinä on varmaan 10 erilaista ystävää, toveria ja muistelua. Ei me ole laskettu monta, laskematon määrä. No sä oot myös tunnettu tästä reippaasti yli 10 vuotta pyörineestä Kiviä taskussa hommasta, missä on myöskin tämmöinen, että teet karikatyyrisiä hahmoja useampia. Onko tämä jotenkin sulle tyypillistä tai onko tämä se sun vahvuus tai haluatko tehdä nimenomaan tämmöisiä juttuja? Vai onko tämä ihan sattumaa, että tässäkin on sama homma? No, ehkä se tavallaan tuo muoto tulisi sattumalta jossain määrin. Mä en muista miten se vaan tuli luonnostaan, että alkaa kertomaan. Sehän on vanha niin kuin tommonen, sitä sanotaan jotenkin buffotekniikaksi. Italiasta tulee sellainen termi, mitä Dario Fo ja vanhat äijät, 100-vuotinen perinne. Yksi kertoo tarinata, mitä muut on tehnyt ja mitä mä siinä sivussa katsoin. Sehän on oikein tarina, yksi tarina menee. Tässä on useampia erilaisia tarinoita. Että ei se silleen, että ja Kivien taskussa on siksi, kun siinähän on paljon rooleja meillä myös. Mutta kun ei ole yhtään rahaa, niin sitten 2 näyttelijää tekee. Kaikilta näyttelijöiltähän se onnistuu. No ei, se voi olla, että se on niinku... Siis sanotaan, että hattua vaihtamalla, että kyllä täytyy sanoa, että se idea siitä, että tässä voi olla näin kuuluvattomia tyyppejä, jotka vaihtuu valtavalla nopeudella, niin kyllä se lähtee sieltä Kiviä taskussa. Mä kävin katsomassa sen joskus 10 vuotta sitten. Ja jäi mieleen tämmöinen näyttelijä kuin Nuojo, että niitä on 2 semmoista, Franzeni Pete ja sinä olet älyttömän muuntautumiskykyisiä näyttelijöitä. Se on kyllä lahja. Kyllä mä oon tykännyt aina kysyä tuossa, että kyllä mä oon tykännyt tehdä sitä aina. Että nuorena miehenä mä tein sitä tarinoita. Ja sit nekin on kulkenut mukana. Se on jotenkin mukavaa, kun joskus on kiva tehdä näin yksinkin, pystyy tekemään aika monimuotoista. Tämä moni-ilmeisyys meillä oli tässä niin se idea, että katsoja koskaan tavallaan ehdi. Just kun se alkaa puutumaan ehkä vähän johonkin juttuun, niin tuleekin uusi juttu ja uusi kulman takaa tulee eri asenne ja eri biisi. Että se ei pääse niin kuin huulattaan toivottavasti. Semmoinen ajatus meillä oli, että pystyy yksinkin tekemään semmoisen. No, miten te lähditte muodostamaan näitä hahmoja? Teittekö te sen yhdessä vai lähtikö se Mika sulta pelkästään tekstiä lukemalla, että joo, tää puhuu tällä lailla, niin tää voisi olla vaikka köyryselkäinen, tai oliko Markulta jo niin toiveessa, että tällä pitää olla iso parta? No, tämähän oli aivan helkkarin nopea ja hauska tämän kasaanpaneminen. Tehtiin Oulussa yksi talvi sinne Rioon. Joo, teatteri Rio. Ja vähän toista viikkoa, mitä? 10 vuorokautta. 10 vuorokautta. Me istuin siellä katsomassa nauravassa, kun mä pistin sen sitten pakettiin. Ne oli aika selkeitä ne kertomukset. On ne tekstissä selkeästi, että tämän yhden tarinan kertoo nuori poika, jopa pikkupoika. Se on vaan asenne tavallaan, miten siihen menee. Ja sitten yhden teini-iässä ja sitten ja sillä, että se tavallaan muuttuu se ikä ja vähän se asenne siinä. Ei tässä niinku vaatteita vaihda. No Markku Pölönen, sinut tunnetaan enemmän tuolta elokuvapuolelta varmaan vahvemmin. Olet käsikirjoittanut ja ohjannut elokuvia. Miten olet sitten teatterialalla päätynyt tekemään käsikirjoituksia? Oliko se tämä tilaus nimenomaan vai onko sinua aikaisemmin kiinnostanut teatterin puolella? No aivan ensimmäinen kiinnostus oli taiteen puolella. Tai siis ei aivan ensimmäinen. Ensimmäinen oli tehdä animaatiota, piirtää. Sitten tuli teatteri ja sitten elokuva. Että mä nyt teen teatteria paljon johtui siitä, että kun mä en pääse tekemään elokuvaa. Ja kuitenkin mä oon aina tykännyt näyttelijöiden kanssa työskentelystä ja sitten toisaalta tykännyt kirjoittamisesta, niin en minä valita. Että se on pirun hauskaa aina. Se on hauskin hetki, niin kuin oli siellä Riossakin se, että kun on siellä kammiossa, siellä Kolilan piirissä, kirjoittanut niitä juttuja, niitä repliikkejä ja näin, hän on kuollutta sanaa. Ja sitten yhtäkkiä kun ne tulee semmoisen hienon näyttelijän suusta silleen, niin kuin, että on saanut semmoisen tietyn värin ja toonauksen, niin se on aivan upea hetki, se kun herää eloa. Sitä ei tavallaan niin kuin leffassa ole, se koneisto vie sen ilon siitä välissä, koska se
se vaatii niin hirveästi huomiota sen valtavan raskas tekniikka. Sitä syntyprosessia ei oikein pysty näkemään samalla tavalla. Pystyykö jotenkin muuten verrata ohjaamista teatterissa ja elokuvassa? Teatterissa joka päivä on armo uusi. Se on se, että jos nyt meni tänään, oli helvetin huono harjoitus, niin huomenna se on parempi. Ja sit se niin huono harjoitus potkaisee hyvän harjoituksen liikkeelle. Jos tänään oli huono esitys, se aiheuttaa hyvän esityksen seuraavallakin. Elokuvassa ei ole niin. Kun sä suoritat huonosti sen jutun, niin kaikki jumalauta saatana niin katsoo sitä 1000 vuoden päästä sieltä filmiltä eikä sille voi mitään. Et se on semmoinen armottomuus, johon ei kyllä totule. Et eikä sitä voi joka elokuvan näytöksessä olla sanomassa siinä tietyssä kohtauksessa, että en mä nyt näin tyhmä ole. Tulkaa huomenna tää on parempi. Niin ei voi sanoa. Et se on, siinä se on, että ja sitten tietysti näyttämisen tekniikka on vähän erilaista teatterissa. Se on suoraan yleisölle teatterissa. Niin on kontakti. Siksi elokuvan tekeminen on tavallaan vaikeampaa jossain mielessä näyttelijöille eikä ainakin sitä yleisölle sillä ei ole, täytyy luottaa seuraajaan. Niin ja elokuvassa on 80% luppuaikaa, 85% pitkässä elämässä saattaa olla. Niin se, että sä istut siellä kahviteltassa tai muuten ja saat pidettyä itsesi vireessä sen koko päivän, 12 tuntia päivän ajan ja pääst sanomaan sen yhden repliikin ja parhaimmille siinä kohtaa, niin se on vaikeaa. Että mä ihmettelen jotenkin, tai en ihmettele sitä, minkä takia se Marilyn Monroe ja monet muut on oikutellut siis, kun ne tuntee, että nyt mä en ole parhaimmilla, niin kun mä olen tässä istunut ja odottanut. Mä alan olla niin nuutunut ja väsyneen, mä jaksaa sitä. Sitten se on niin armotonta, se on siellä purkissa. Sillä mennään. Mitä sinne saatte pamalla. Näytelmä 8 kärjessä elämäni levyt vierailee nyt tällä hetkellä siis Vaasan kaupunginteatterissa. Tätäkin esitystä sinä olet Mika Nuojoa vetänyt ympäri Suomen. Joo, jonkun verran. Silloin kun me tosiaan sinne Ouluun valmistettiin, sitten me esittiin siellä talvikevät ja sitten vähän keikkailua. Sitten se jäi vähän niin kuin kesken tämä prosessi, kun minua pyydettiin Mikkelin teatterin johtajaksi. Niin nämä kamat jäi vähän niin kuin naftan hinnin tuonne varastoon. Kuinka paljon tässä on ollut paussia? No, me yritettiin muistella tarkkaan vuoden niin nopsaa, mutta jos mä sanon sitä 4 voisi olla aika tasan tarkkaan samaa. Joo, 4 voisi olla siitä, kun olin Tampereen teatterin kesässä kutsuttuna esityksenä. Oliko se viimeinen siitä on 4. Se taas Aleksanterin teatterissa kummassa? Niin, jotenkin näyttää 4 vuotta joo. Mutta että se jäi vähän niin kuin se sillä, puhuit kiertoista, niin kesken. Jäi vähän niin kuin sillä, että tätä voisi sitten vielä joskus tehdä, kun aikaa tulee enää. Kun tuo teatterijohtaminen vei sillä taiteellista tuota aikaa, kun mä ohjasin ja näyttelin sielläkin. Ja sitten muuta näyteltävää oli tuossa, niin meidän oli helppo panna tämän varastoon vähäksi aikaa. Ja nyt sitten täällä Vaasan teatterin johtaja Kiviniemi pyysi, että voisiko sen nyt ottaa sitä varastosta ja vähän lämmittää. Me innostuttiin, että se olisikin kivaa. Tässähän on, minä aloitan ainakin innolla sitä, kun tässä on semmoinen kadenssiosa, niin kuin musiikissa, klassisessa musiikissa on, että solosoittaja tavallaan sillä annetaan joku tietty väline, jos se saa laittaa siihen jonkun toisen tekemään sävellyksiä, niin paljon omaa. Niin tässä on tämmöinen poliittinen kadenssiosa välissä. Tää nyt on siis semmoinen näyttelijä, että esimerkiksi Rikkaan rakkausnäytelmän kesto heitteli tolleen 10 minuuttia ihan sen mukaan, että millä tuulella toi oli. Ja kun se sai yleisön aina näppeihin, niin se malttanut Nähtäväksi jää siitä, minkälainen tää on 4 vuoden tauon jälkeen. Saa nähdä ja saa nähdä, että miten kiva yleisö on. Tää on oikeastaan ihan suoraan puhetta yleisölle, ainakin puolet tästä näytelmästä, niin että miten se yleisö siinä reagoi myös ja sille, että se hengittää niin samaa. No Kivien taskussa on pohjalla ja sen mittava ura. Haveiletko tälle samanlaista jatkumoa? Ei, mä menin aina yksi esitys kerralla oli se näytelmä mikä tahansa. Ei sitä sinne voi. Joka esitys voi olla viimeinen, sitä koskaan tiedä.
En tiedä, jos tätä niin pitkään pidetään, niin vieläkö on maapalloa olemassa. Mika Nuojo ja Markku Pölönen, oikein paljon kiitoksia teille. Kiitos. Kiitos teille ja nähdään teatterissa.